Hellyyden turbiini aloittelee Pohja-Iiva-leiriä. Hellyyden studiot Kuortissa. Yes. Ystäväni, näytät hieman kalpealta. Oletko muistanut kostuttaa itseäsi viime aikoina? 39 päivää tulisi ensi aamuyönä täyteen viimeisestä alkoholiannoksestani. Ja siunaa. Täältä tarvita yhden protokolla-oluen. Mieleni minun tulee tekevi hyvinkin pitkään. Voi teille. Yhden tauon voi lopettaa ainoastaan yhden kerran ja se kerta on tämä. Voitte avata. Muistakaa, protokolla. Kyllä. Valitsin kummatkin sieraan, että tämä on niin suuri hetki. Tämä on 54,7 kertaa vielä parempaa kuin muistinkaan maltaa. Tässä sinä työstit ihan kerrallaan heti alkaa ammunnat, kun saa panosta. No, tuli vähän nukuttuakin. Tältä näyttää janoinen artisti. Vai voiko tämä näin nopeasti vaikuttaa? Näytti huomattavasti tyytyväisemmältä. Mä ajattelin pääni sisäisyyttä. Eikä näitä.